Nyt ollaan tultu tänne Kouvolan XAMKiin ja ollaan täällä ihan koulun penkillä suorastaan. Kyllä. Meillä on nyt täällä Juho kertomassa meille akuista. Kerro nyt ensin vähän Juho ensin itsestäsi, että kuka sä oot? Mä oon tosiaan Juho Heiska. Toimin tällä hetkellä itse asiassa SEAMKissa, eli mä sattumoisin täällä XAMKissa tänään vierailevana kouluttajana, niin tässä hoidettiin monta kärpästä yhdellä iskulla. Ja tosiaan SEAMKissa toimin tutkimus- ja kehittämispäällikkönä. Vedän semmoista 17 hengen tiimiä, jossa me tehdään kaikenlaisia hankkeita. Me tosi paljon keskitytään itse asiassa enemmän niin kuin robotiikkaan, IoT:hen, automaatiotekniikkaan, missä meillä on tosi paljon osaamista, mutta meillä on myös energiapuoli siellä ja nyt tosi paljon nousevaan sähköinen voimalinjan niin kuin tutkimus- ja kehityspuoli myös. Eli sut tunnetaan niin kuin akkutohtorina. Onko Suomessa paljon akkutohtoreita? Jos mietitään, että mistä ne valmistuu, niin siellä on varmaan ainakin kaikki akkutohtorit tietää Suomessa toisensa. Niin. Että ei niitä ihan hirveästi ole, jotka tästä varsinkin kemiasta väittelee, että sitten myöhemmin on sitten enemmän porukkaa myös sitten tuolla enemmän tehoelektroniikan puolella, jotka voi varmaan määrätyllä tavalla olla myös ihan yhtä lailla akkutohtoreita kuin minäkin, mutta niin. Ala on niin laaja, että siellä on ja tutkimus on niin tosi spesifistä, mihinkä se menee, että niin. Mutta varsinkin tämän kemian puolen ihmiset, niin meitä on varmaan tusina reilu, mitä siellä löytyy, jotka on jatkanut myös tässä akkujen kanssa tekemään jotain. Huolehittaa yhdessä vakuutusturva sille mallille, että voitte nukkua yönne rauhassa ja että laskunmaksupäivänä ei hirvitä. Mene sivulle pohjantahti.fi/Keski-Suomi. Mistä me nyt lähettäisiin liikkeelle? Mä näin pikkusen, että sulla on niinku satoja kalvoja tässä. Me ei nyt ihan kaikkia käydä läpi, että älkää huolestuko. Ei ole 3 tunnin luento tulossa, vaikka Juho varmaan niin haluaisikin. Mutta lähdetäänkö ihan siitä, että mikä se akku nyt on ja mistä se koostuu ja mitä siellä on sisällä? Kyllä. Siinä on mun ID4, tavallaan ei oikeasti ole mun. Mutta se mikä siinä, mistä se akku koostuu, akkuhan on lähtökohtaisesti se on sateenvarjotermi. Joo. Eli akku, jos puhutaan, että se on mikä sen tarkka määritelmä, niin se on virran lähde. Eli akku, miten näin, jos katsotaan sähköautoa, niin sehän koostuu ensiksi yleensä moduuleista, moduulit koostuu kennoista ja sitten se on se akusto. Eli, mutta sitten jos mietitään kännykkää, niin kännykässähän ei ole kuin yksi kenno ja silti se on se akku. Eli se on hyvin epämääräinen termi se, mitä se akku nyt tarkalleen tarkoittaa, koska se nyt tarkoittaa vain se jonkun sähköisen laitteen virtalähdettä, mutta se saattaa olla isompi tai pienempi tai siellä saattaa olla sarjakytkentä ja rinnankytkentä tai sitten ei ollenkaan, että sitten se on se yksi kenno vaan. Ja mikä se nyt siis, aina lähtökohtaisesti se kenno on kumminkin se pienin yksikkö, mikä siellä on, ja kennokin saattaa olla ihan valtavan eri kokoisia, että jos mietitään jonkun AirPodin kenno, mikä siinä kun siinä menee se pikkuputki alaspäin, niin siellähän on pienen semmoinen sylinterikenno, mikä siellä on sisällä, kun taas vertaat jotain uusimpia LFP Blade-kennoja, jotka on tota luokkaa. Joo, niin se yksi kenno, tavallaan se patterisylinterin kokoinen, tai sitten se voi olla sellainen iso pussukka. Just näin. Ja siinä itse sanoit hyvänä, koska sillähän on taas vissi ero, että puhutaanko me paristoista vai akuista. Niin, eli mitä eroa niillä sitten eli paristoa et käytännössä pysty lataamaan. Okei. Eli se on se ero. Ja se on semmoinen oikein kunnon patteriauto, on kyllä semmoinen oikein se ei ole patteriauto. Se ei ole patteriauto, nimenomaan. Tämä oli se mikä ne oikeasti erottaa. Eli sähköauto ei ole patteriauto. Ei. Vaikka niin sinnehän on niitä hyviä aprilipiloja, missä niitä on. Avaa ovet, niin pattereita vaan tulee. Joo. No, siis tuossa nyt näkyy, että tuossa on yhden tuommoisen kennon jännite on 3,6 volttia. Niin onko se tyypillisesti aina just se sama? Ei. Eli toi mikä tässä nyt esimerkkinä, tämä on mulle näitä hyvin mistä lähdetään tästä, kun lähdetään näitä akkuja miettimään, mitä ne on, niin tämä perussähkötekniikasta tuttu sarjankytkentän jännite kasvaa ja siinä nyt on valittu 3,65 volttia 9 akun jännitteeksi, joka nyt voi olla aika tyypillinen. Eli monesti sanotaan, että se on siinä 3,6 ja 3,8 välillä se niin sanottu nominaalijännite, mikä sillä akulla on, mutta akun jännitehän ei missään nimessä, ja nyt puhutaan nimenomaan ehkä kennojännitteestä, joka sitten monistuu akun jännitteeksi, niin sehän ei ole vakio, se muuttuu koko ajan sen käytön aikana.
toi on niin kuin vaan se, mikä puhutaan sitä nominaalijännitteestä, se on se keskiarvo. Kun mennään 100% 0%, niin se on keskimäärin tommonen 3,7-3,65. Eli onko tämä nyt semmoinen tyypillinen jännitekäyrä? Joo, tämä on niin kuin NMC-akulle tosi Joo. tyypillinen jännitekäyrä. Ja tässä samassa niin kuin kalvolla yhteydessä puhutaan nyt myös tästä niin kuin SOCista, eli State of Chargesista. Joo. Hieno nimi sille ihan kaikille tutulle prosenttiluvulle, mikä näkyy kaikissa akkuvempeleissä, että paljonko siellä on, montako prosenttia siellä on akkua jäljellä. Ja jos me nimenomaan katsotaan, miten se on niin kuin tarkasti määritelty, se SOC, niin se määritellään niin kuin ampeerituntien mukaan, eikä energian mukaan. Sä pystyt periaatteessa laskemaan sen myös, niin kuin, että jos sulla on 100 kilowattitunnin akku ja sulla on 80 kilowattituntia jäljellä ja siellä niin kapaa sillä hetkellä, niin sitten se olisi 80, mutta se ei ole ihan oikeasti se tarkka määritelmä, koska energia sotkee aina vähän asioita. Joo. Johtuen nimenomaan niin kuin tästä jännitekäyrästä ja miten se on niin kuin joka akulle erilainen, niin toi ampeerituntimäärät, niin se on paljon niin kuin puhtaampi tavallaan on niin kuin kapasiteetin määritelmä verrattuna energiasisältöön. Okay. Koska no, siinä on pieni ero, mutta niin kuin se johtuu siitä, että tämä ampeerituntimäärä, niin tästä on hyvin helppo laskea, että niin kuin oikeasti montako litiumatomia siellä akussa liikkuu siinä välillä. Mutta vielä siihen, niin kuin, että miksi sitten se energia on aina vähän semmoinen epämääräisempi käsite, on nimenomaan tämä, että jos mietitään, puhutaan jännitekäyrästä, ja tässä on nyt tämmöinen hyvin prototyyppinen NMC-akun, mitä nyt vielä suurin osa meidän niin kuin autojen akuista on NMC-pohjaisia kemioita, niin se jännitekäyrä, miten se menee. Ja siellä on oikeastaan ihan niin kuin täysin arbitäärisesti tavallaan määritelty, mikä tämä niin kuin maksimikennon jännite on ja minimijännite on. Joo. Ja me ollaan vaan niin kuin sovittu, että me ei NMC-kennoja ladata korkeammaksi kuin 4,2 volttia, näin niin kuin yleisesti. Joo. Mutta se ei mitenkään, että jos me jatkettaisiin NMCn tapauksessa, jos me jatkettaisiin sitä jännitteen nostoa tänne ylemmäs, me voitaisiin ihan hyvin lataa se niin kuin nykyisetkin niin kuin autot jonnekin niin kuin per kenno johonkin 4,4 volttiin, ja me saataisiin enemmän kapasiteettia sieltä ulos. Miksi me ei sitten tehdä niin? Koska täällä tapahtuu sitten niin paljon sivureaktioita jo, että ne ei kestä. Mutta mitä on nyt, niin kuin millä on nyt viime aikoina nostettu akkujen energiatiheyttä, niin jos katsot niin kuin, kiinalaisilta valmistajilta niin kuin uusia sähköauton kennoja, niin siellä ei ole yläkatkaisujännite, ei ole enää 4,2 volttia, mitä on niin kuin pitkään sanottu, että se on se maksimi, vaan se on itse 4,35. Mm-hmm. Eli mitä siellä on tapahtunut, niillä on tullut paremmat mömmöt sinne elektrolyytin sekaan, paremmat pinnoitteet kaikille materiaaleille, että se kestää, niin kun silloin harvoin kun sun pitää oikeasti lataa se sinne täyteen, niin se kestää oikeasti se akku sen niin kun korkeamman jännitteen. Se sitten tosiaan, niin kun mä sanoin, että se nominaalijännite, mikä tässä kohtaa nyt on se, sovitaan, että se on 3,7 volttia suurin piirtein, niin se on vaan nyt, mikä tässä jännitekäyrällä on tuossa keskivaiheella suurin piirtein. Okay. Eli se on se niin kuin keskiarvojännite, mikä meillä on silloin, kun me puretaan se akku 100–0 tai ladataan. Eli sitten täällä on se 0%. Joo, kyllä. Että sitten se romahtaa ihan tuolla kyllä. lopussa. No onko se sitten, joissain autoissahan siitä kaikkea kiihtyvyyttähän ei saada enää täällä käyttöönkään. Kyllä. Ja paras kiihtyvyys on tietysti sitten, kun se on melkein täys se akku. Onko sitten, kun tämä oli nyt se NMC-kemia, sitten on LFP, onko niiden käyrät erilaiset? Tosi erilaiset. Okay. Ja se on oikeastaan niin kuin, NMCstähän on tosi monta eri versioa, on niitä numerosarjoja sinne perässä. Niin ne on kaikki niin kuin, tavallaan näkee, että ne on sukua toisilleen, että ne on niin kuin, hyvin samannäköisiä, mutta ne on silti kaikki erilaisia. Kun taas LFP:llä, voin katsoa myöhemmin kuvakin, mutta se käyrä on taas sitten hyvin paljon tasaisempi koko matkan aikana. Ja se, mikä niin kuin, haastehan siitä niin kuin, isosti tulee tässä, kun näitä jännitekäyriä käytetään, mihin näitä niin kuin, käytetään paljon ja erityisesti puhelimissa, se on niin kuin, se päätapa on se, että nyt kun me tiedetään, että mun akun jännitekäyrä on tämä, ja kun me ollaan mitattu se labrassa tosi tarkasti, niin me saadaan jokaisella pisteellä täällä, että okei, tuossa on jännite 4,1 volttia, niin silloin me voimme katsoa täältä tavallaan taulukosta, että silloin mun kapasiteetti on 90% vielä.
se on 3,7 volttia jännite, niin se on kapasiteetti on 50%. Joo. Eli tätä jännitekäyrän muotoa käytetään niin kuin hyvin paljon siihen niin kuin tarkistamiseen, että mikä se on se sen hetkinen akun kapasiteetti. Sähköautoissa on vielä niin kuin lisäksi monimutkaisempaakin tapaa varmistaa, että se on varmasti oikein se kapasiteetti, koska sähköautolla sä et halua jäädä tien päälle. Se on vielä pahempi kuin No onko täällä mitään tekemistä sit latauskäyrän kanssa? Sillä on merkitystä sen suhteen, että miten se, niin kuin se akujännite on, mutta myös sitten, että kuinka kovalla virralla me mennään, niin sillä on niin kuin oikeasti vaikutusta, miten tämä jänniteprofiili käyttäytyy. Ja tavallaan niin kuin hyvin yksinkertaisesti mietitään, että miksi me ei esimerkiksi voida ladata kovalla virralla silloin, kun ollaan täällä korkealla. Joo. Niin silloin, jos me näin tehtäisiin, niin on riskinä, että tämä jännite, koska siellä on erilaisia jännitehäviöitä, tämä menee vähän monimutkaiseksi, mutta se nousisi tavallaan paikallisesti se jännite tosi korkeaksi. Ja silloin siellä olisi kennoja siellä sun akustossa, mikä niin kuin menee hetkellisesti tosi korkeaseen jännitteeseen. Joo. Ja siellä tulee niin kuin haittoja esimerkiksi sen puolesta. Okay. Ja siinä on myös tämmöinen, niin kuin, se on vähän vaikea ajatella, mutta se johtuu enemmän siitä anodista, mikä siellä on siellä toisella puolella. Eli kennossa on aina 2 elektrodia, Joo. on se positiivinen ja negatiivinen. Ja se on nimenomaan silloin, kun se negatiivinen elektrodi tipahtaa, sen potentiaali tipahtaa liian alas, niin me nähdään se, että meidän kennojännite nousee korkeaksi, niin silloin on vaarallista, että sinne tulee sitä metallista litiumia sinne anodille, joka on turvallisuusriskiä, vähentää akun kapasiteettia niin kuin käytössä. Et mitä siinä nyt sitten siellä akussa tapahtuu, kun me laitetaan töpseli kiinni autoon, niin mitä siellä sitten alkaa siellä akun sisällä tapahtuu niissä kennoissa? Otetaan tämmöinen niin kuin täysin tilanne, että meillä on täysin tyhjä akku, eli 0%. Siinä tilanteessa meillä on meidän negatiivinen elektrodi, joka on siis yleensä yksinkertaistettuna grafiittia, ja sitten meillä on positiivinen elektrodi, joka on tämmöinen siirtyvä metallioksidi yksinkertaistettuna. Ja kun meillä on akun shokki 0%, niin silloin meidän kaikki litium on täällä katodilla. Se on täällä tämmöisissä kerrosten välissä, tämä kuvaa nyt tämmöistä NMC-tyyppistä materiaalia. Ja sitä on oikeasti ziljoonia kappaleita sitä litiumia. Ja sitten kun me lähdetään lataamaan akkua, niin sen ulkoisen sähkövirran ansiosta täällä alkaa tapahtua kemiallinen reaktio katodilla. Joo. Täällä tapahtuu hapettumisreaktio. Mitä siellä tapahtuu, niin täällä välikerroksessa oleva nikkelin hapetusluku muuttuu 3 plussasta 4 plussaksi esimerkiksi. Se voi olla muitakin, mutta esimerkiksi. Mitä siinä silloin tapahtuu, jos meillä täällä hapettuu, niin meillä vapautuu elektroni ulkoiseen virtapiiriin, joka sitten nimenomaan kun me ladataan, niin se ylipäätään se tapahtuu, niin se potentiaalin ansiosta se lähtee tuonne niin kuin kiertämään sitä. Ja samalla täältä litiumit lähtee liikkeelle, koska pitää pysyä koko ajan tasapaino täällä. Ei voi olla silleen, että meillä häviää miinusvaraus, mutta positiivinen varaus oli, niin sitten siinä kun täältä häviää miinusvarausta elektronien muodossa, niin positiivinen varaus joutuu lähteä liikkeelle. Okay. Ja tämähän on nyt jos sitten taas sähkömiehille, tässä on se haaste, että kun elektronit liikkuu eri suuntaan, kun sähkövirta kuvataan niin kuin sähköteknisesti. Ja mä en ole ikinä oppinut rehellisesti sitä. Mä aina ajattelen, mihinkä suuntaan elektronit menee, koska se on mulle jotenkin paljon helpompaa. Niin. Mutta se, mitä siellä sitten alkaa tapahtua, on periaatteessa hyvin yksinkertaisesti tämä. Ja täällä on samalla kuvattuna, ei tarvitse välittää näistä muista nyt, mutta toi sininen käyrä kuvaa nyt sitä yhden kennon käyrää. Kun samalla täällä litiumit liikkuu, niin tuo jännite nousee samaa vauhtia. Ja siinä kohtaa, kun ollaan kaikki litium siirretty täältä katodilta anodille, niin me ollaan nyt tavallaan siinä maksimijännitteessä. Joo. Se, mikä tosiaan niin kuin, on niitä riskitekijöitä, miksi tämä kuva on niin hyvä, miksi tämmöistä kuvaajaa ei saa niin kuin autosta pihalle, koska autosta saadaan ainoastaan tämä sininen viiva käytännössä mitattua. Tietenkin sitten paljon korkeammassa jännitteessä, kun sä mittaat sitä koko auton järjestelmää, kun siellä on niin paljon kytketty sarjaan. Mutta tässä on eroteltuna niin kuin kummankin näitten elektrodin tämä jännitekäyrä. Joo. Ja oikeasti tämä, mitä me nähdään ulospäin, tämä jännitekäyrä, niin tämä on niin sanottu summakäyrä näistä kahdesta. Eli tässä tapauksessa se on tämän katodi miinus anodin käyrä,
mistä tämä muoto muodostuu. Ja sä kysyit siitä, että jos ladataan nopeasti, niin mikä se niin kuin vaarat on, niin ne vaarat on nimenomaan täällä, kun puhutaan, on grafiittielektrodi, niin kun se on tosi lähellä nollaa, sen potentiaali, niin on ihan hyvin mahdollista, jos me mennään liian isolla virralla, tulee erilaisia häviöitä, niin se potentiaali tipahtaa pakkasen puolelle. Ja mitä silloin tapahtuu, niin siellä alkaa metallista litiumia syntyä. Okay. Ja se on se syy, miksi niin kuin ei voi lataa kylmällä liian nopeasti, tai miksi akku lataa hitaasti kylmällä. Joo. On se, että meidän pitää niin kaikin VMS sitten tekee niin kovaa työtä, että se estää, että tämä grafiitin potentiaali ei saa tippua alle nollaan. Koska täällä se on niin kuin sen normaali jännite, mitä se menee, niin se on tosi lähellä nollaa. Se on suurin piirtein 0,25, 0,2, missä se menee, se grafiitin jännite koko ajan. Joo. Mutta sitten siis myöskin kun akku on tyhjä, niin silloinkin ladataan aika hitaasti yleensä. Vai johtuuko se vaan siitä, että se on yleensä kylmä se akku? Kyllä sen niin kuin pitäisi pystyä aika hyvin ottaa tyhjänä. Koska siinä kohtaa, kun se on tyhjä, niin me ollaan niin kuin täällä päissä, mutta se on ehkä ihan niin kuin... Et siinä ei ole samaa vaaraa? Ei ole ihan samaa vaaraa. Jos se on ollut niin kuin ylityhjä, niin silloin siellä on määrättyjä riskejä. Joo. Mutta jos se nyt on vaan sille just sammunut, niin en mä kyllä näe, että siinä hirveästi vaaraa olisi lataa nopealla virralla. Ainakaan en tiedä, jos siellä saattaa siellä olla joku syy, mutta itse en tiedä sitä. Mä oon aina ajatellut tämän lataamishomman vähän silleen, että sulla on saavi, mikä pitäisi täyttää paloletkulla tai vesiletkulla. Niin alussa sä voit painaa sillä paloletkulla sinne, mutta sitten kun se tulee siihen piripintaan, niin sit pitää tosi hiljaa liruttaa, ettei se mene yli, ettei rouva sulla. Mulla on sulle parempi analogia. Okei, kerro. Mietit kahta parkkipaikkaa. Joo. Toinen on ylärinteessä ja toinen alarinteessä. Joo. Ja nyt niin kuin jostain syystä meidän alarinteen parkkipaikka on tosi täynnä autoja, mutta siellä on isot poistumistiet, että sieltä pääsee tosi nopeasti poistumaan. Et se on semmoinen parkkipaikka, että on vähän parkkipaikkoja, mutta isot poistumistiet. Ja sitten on yläalueen parkkipaikka, mikä nyt on periaatteessa aika samanlainen, mutta se on kans ehkä niin kuin aavistuksen kapeammat ne poistumistiet, miten sieltä pääsee. Ja kun me lähdetään lataamaan, me lähdetään siirtämään autoja ajamaan sinne yläparkkipaikalle. Mm-hmm. Ja aluksi siellä yläparkkipaikalla siellä on hyvin tilaa. Ei ole väliä oikeastaan mihinkä autot niin kuin menee siellä parkkipaikalla. Ne löytää heti paikkansa, koska on niin paljon tyhjiä paikkoja. Mutta sitten samalla lailla, kun se lähestyy koko ajan täyttä, niin sinne tulee niille suulle ruuhkaa, koska siellä niin kuin edelliset etsii vielä paikkoja ennen kuin ne on... Eli siis nämäkö on niitä autoja, jotka etsii niitä parkkipaikkoja? Kyllä. Ja niillä on nimenomaan niin kuin hyvin tarkasti niin kuin atomitasolla periaatteessa akussa on määritelty ne paikat, minne se litium voi asettua sinne. Okei, eli tämä onkin enemmän tämmöinen parkkipaikka- tai katsomoteoria. Joo, kyllä. Mutta siinä nimenomaan mun mielestä parkkipaikassa tulee hyvin se, että aluksi sä ymmärrät, että sä voit vaan ajaa sisään ja jättää minne haluat, kun taas sitten kun se alkaa olla täynnä, niin se menee koko ajan enemmän ja enemmän aikaa löytää se tyhjä paikka sieltä parkkipaikalta. No se on hyvä analogia. Sen mäkin ymmärrän. Tämä oli kyllä, Elon Musk on nimittäin heittänyt samantyylisen analogian. Tämä oli ehkä vähän varastettu siltä, mutta ei kerrota sille. Sä tykkäsit sitä ämpäristä, mutta tämä on melkein sama. Kyllä, tässä on niin kuin vähän nyt tavallaan, mikä tässä on, niin kuin, yritetään sitä juuri sitä ämpäriajatusta kuvasta, että vesilasi on se akku ja se pinta, missä se menee, niin se on sitten se meidän sen hetkinen kapasiteetti. Ja sitten, että me ollaan vaan määritelty, että se 100% shokki on niin kuin tuossa kohtaa, että se ei ole, ei ole ihan täynnä. Niin, ei mennä yli. Mutta se, mikä tässä on vielä niin kuin lisäksi, tässä vesianalogiossa, mistä mä ihan tykkään, on tämä, koska tällä vesilasilla periaatteessa pystyt selittämään sitä muotoa. Aivan. Eli jos sä mietit tätä, että vesilasin muotohan on niin kuin pikkusen käyrä, joten tavallaan jos sä katsot saman kokoisia alueita tässä, niin täällä näissä yläalueissa on enemmän energiaa, niin kuin akussakin. Joo. Eli samalla lailla periaatteessa, jos sä pyöräyttäisit tämän akselin ympäri, sä saisit siitä semmoisen kupin, niin täällä näillä yläjännitteillä, missä se niin kuin kapasiteetti, vähentyminen, vaikka se menee aina niin 10% kerralla, niin täällä nämä niin kuin ensimmäiset prosentit on energeettisempia. Ei se nyt valtava ero ole, mutta jonkin verran siitä tulee niin kuin eroa myös sitten akun käytössä. Periaatteessa niin kuin, sulla on enemmän energiaa akussa, jos sä lataat sen 100% kuin että sä lataat sen 50%.
Mutta sitten mun täytyy sanoa, että autonvalmistajat ei ole kyllä ihan niin kuin kovin selviä, että mitä se 100% tarkoittaa, minkä ne näyttää sulle tuossa niin kuin näytössä. Niin. Joku väittää, että se on niin kuin puhtaasti se sokki, eli se amperitunteihin perustuva, mutta oma kokemus on kyllä, että se kyllä enemmän heijastelee sitä niin kuin energiaa, Joo. mikä siellä akussa on. Eli se on niin kuin normalisoitu sitten Niin, kilometreiksi. Joo, kyllä, Melkein. just näin. Mutta sekin voi varmaan, mitä standardeja ei kunnolla ole, että se voi vaihdella ihan hyvin niin kuin autonvalmistajien kesken. Siinä on niin kuin monta eri tapaa. Joo. Eli tässä on nyt niin kuin, muutamat erilaiset akkukemiat näytettynä, ja nämä on kaikki nyt mitattu sitten niin kuin litiumia vasten eikä grafiittia vasten, joka vaikuttaa tähän käyrän muotoon pikkusen. Mutta tässä nyt niin kuin, tällä hetkellä mä sanon, että LMO, joka oli ensimmäisessä Leafeissä, niin se on käytännössä niin kuin kuollut kemia. Okay. Ei niitä kukaan laita enää uusiin autoihin. Että ne vanhat Leafit, mitä tuolla ajelee ennen 2017, kun oli vielä viimeiset, mitkä meni tällä LMO-kemialla tai siinä ympyröillä. Mutta sen jälkeen niitä ei ole kukaan enää laittanut. Että tällä hetkellä kuollut ja kuopattu, mutta itse asiassa mulla on vähän veikkaus, että yksi uusi kemia voi olla, mikä on sitten saman kiderakenneen kuin tämä LMO, niin saattaa jossain kohtaa palata. Mutta sitten nämä yleisimmät, eli NMC, NCA ja LCO, on niin kuin kuvattu tuossa sinisellä, vihreällä ja harmaalla. Niin kuin näkee, niin ne on hyvin, hyvin samannäköisiä keskenään. Joo. Eli siellä on niin kuin pientä eroa on tuossa jännitteessä, mutta näkee niin kuin selvästi, että sukua ovat toisilleen. Joo. Mitkä automerkit käyttää nyt noita NMC:tä ja NCA:ta? Ja NCA on niin kuin se vanhempi Tesla-kemia, Joo. eli niin kuin vanhat Model 3 S, niin ne on niin kuin, niitä pidemmän rangen, niin ne on NCA:ta. Mutta, ja taitaa kyllä varmaan nykyäänkin, no, täytyy sanoa, että en muista ihan ulkoa niin paljon merkkejä, mutta trendi Teslallakin on, että ne on luopumassa tuosta NCA:sta, että yhä harvempi malli käyttää enää sitä NCA:ta, ja nekin on siirtymässä NMC:hen. Varsinkin siis, koska se 4680, se Teslan massiivi sylinterikenno, niin se on NMC 811, se sen tyyppi. Sinänsä mä en nyt niinku ihan, ne on mulle niinku tavallaan aika samaa, että ne on kaikki sitä NMC:tä, että se niinku eron näen, että on LFP-pohjaiset ja NMC-pohjaiset kemiat niinku selvästi. Eli LFP:ssä on selvästi pienemmät jännitteet. Kyllä, siinä on selvästi se pienempi jännite, ja siinä on niinku, se mikä LFP:stä tekee haastavan, niin se on niinku suora kuin Sahara, tämä LFP:n purkulatausviiva. Eikö se ole hyvä? No varmaan niinku, sähköteknisesti voisikin olla kiva tietää, että se akku antaa koko ajan niinku about samaa jännitettä ulos, mutta sitten kun mä puhuin siitä, että tätä jännitettä käytetään tämän kapasiteetin määrittämiseen. Kyllä. Ja sitten siinä mikä toinen on niin kuin haaste on se, että tämä jänniteprofiili, niin lämpötilalla on aika iso vaikutus siihen, että mikä tämä jännite nyt on siellä akussa. Joo. Jos me otetaan tosi isoa virtaa sieltä, jos on tosi kylmä, jos on tosi ikääntynyt tai muita vastaavia, niin se onkin paljon matalammalla se, johtuen siitä, että se akun sisäinen resistanssi on niin kuin silloin suurempi. Tai sitten virran aikana niin siellä tulee erilaisia konsentraatiogradientteja. Mutta mitä se vaikuttaa niin kuin LFP:lläkin, niin kuin jos mietit se, että me otetaan täältä virtaa ja otetaankin sitten hirveä virtapiikki, niin se jännite tipahtaa tosi alas. Ja sitten jos mietitään, että meidän katkaisujännite LFP:lle on määritelty jo, että se on itse asiassa mun mielestä semmoinen 2,8 volttia, on mikä se akuissa yleensä käytetään LFP:n katkaisujännitettä, niin ei sen tarvitse olla kummonen niin kuin tilanne, että se käy niin kuin se jännite alempana tuossa akussa kuin mikä sen niin kuin järjestelmän määrätty katkaisujännite on. Joo. Ja tämähän on niin kuin se tyypillinen, mitä kävi vanhoilla niin kuin nokialaisilla. Kaikki huomasi sen, kun oli pihalla kylmä, se jäätyi se puhelin, se sammu. Ja siellä on ollut se LCO-kemia silloin, se on ollut tyhjä akku, LCO-kemia on kylmä, jännite tipahtaa alemmas kuin katkaisujännite, puhelin luulee, että sulla on akku tyhjä, mutta ei se oikeasti, sulla voi olla hyvin vielä joku 5 pinnaa akkua jäljellä, sitten sä tuot sen takaisin sisälle, lämpenee, akujännite nousee normaaliin, se on silleen, aha, kappas, siellä on 5% jäljellä. Onko se LFP-akku sitten huonompi kylmissä olosuhteissa? On, mutta siihen oikeastaan tämä jänniteprofiili ei ole siihen se syy. Okay.
vaan siihen johtuu enemmän se, että LFP itse materiaalina niin se johtaa huonommin sähköä ja huonommin litiumioneja. Voidaankin tässä katsoa yksi kuva siitä. Mikäs toi LTO on? LTO on sitten tämä on litium-titanaattiakku. Joo. Eli nämä on nyt sitten semmoisia supertehoakkuja, mitä esimerkiksi mä justiin katsoin, niin Valmetilla itse asiassa monet akkumoduulit, mitä ne valmistaa työkoneisiin, ne on itse asiassa LTO-akkuja. Ja LTO-akkus on se, että sieltä saa helposti niin kuin 20-kertaisen virtamäärän, mitä sun kapasiteetti on. Ja tämä LTO-akku nyt, sinänsä on hämäävä, että se nimetään LTOksi, koska tämä on nyt, että siellä ei olekaan grafiittia anodilla, vaan siellä on litium-titanaattioksidi anodilla. Joo. Ja sen takia se jännite on matalampi, koska sen litium-titanaatin jännite on korkeampi kuin grafiitti. Joo. Ja vielä tuosta LFPstä, niin jossain superautoissa ei käytetä tai tehokkaissa autoissa sen takia, koska sitten se jännite on niin paljon alempi jo lähtökohtaisesti ja sitten kun rasitetaan, otetaan paljon virtaa ulos, niin se dippaa sitten se jännite. Taaskaan mä veikkaan, että se ei ole varmaan sitten dipeistäkin, se on pelkkää koodia, se pystyy. Mutta LFP on yksi, mikä sanoo, että jännite on matalampi ja sitten se spesifinen kapasiteetti on matalampi LFP:llä. Eli mitä se tarkoittaa on sitä, että jos meillä on hehtaarin kokoinen parkkipaikka ja siellä on 1000 paikkaa NMC:llä niin kuin autoille, niin LFP:llä siellä on vaan joku 700 paikkaa. Niin kuin samassa tilavuudessa. Joo. Mutta myös niin kuin, se on huonompi niin kuin tilavuudellisesti että massallisesti. Joo. Ja sen takiahan se ei, niin kuin, se on ihan selvä juttu, että sektorit menee nyt, kun se LFP on sen niin kuin, tavallaan semmoiset sähkötekniset ongelmat alkaa olla aika lailla ratkaistu, valmistusteknisesti ja tällaiset haasteet, mitä siellä on ollut, niin mä oon itse vahvasti sitä mieltä, että alle 50, alle niin kuin 40 autoihin kaikki tulee olemaan LFPtä niin kuin 2030. Ei sinne ole mitään järkeä laittaa NMCtä, koska LFPn energiatiheyttä on saatu kasvatettua niin paljon silti muilla ratkaisuilla, tämmöisillä Cell2Pack ja tämmöisiä. Niin ja sitten saa ladata aina täyteen tai 100%. Mä oon itse siitä vähän eri mieltä. Okei. Eli sanot sä, että ei saakaan ladata vai? Se syy, miksi se ladataan täyteen, niin kuin aina määräajoin, on se, että se johtuu taas tästä jännitekäyrästä. Joo. Eli jos sä niin kuin mietit, että sulla on LFP-akku, niin se tässä koko ajan seilaa tätä jotain jänniteväliä, jos et sä lada sitä ikinä täyteen. Ja sähköauton akku, niin mä sanoin, että se on monimutkaisempi se tapa, miten se sokki määritetään siellä, koska siellä koko ajan lasketaan myös sitä oikeasti tätä virtaa, ja se koko ajan niin kuin iteroi sitä siitä edellisestä sokkipisteestä, että mikä se uusi sokki on. Mm-hmm. Ja hyvin helposti LFPn tapauksessa tapahtuu sitä, että siellä tulee koko ajan jotain pikkuvirhettä, jolloin se oikea sokki, mitä se auto luuloo, että se on, niin se alkaa erkaantumaan siitä, mikä se akku oikeasti on. Joo. Ja sitten voi alkaa tulla niin kuin nimenomaan niin kuin virhettä BMS, joka alkaa olla, se on tosi vakava juttu, että BMS luuloo, että sokki on 30%, vaikka se on oikeasti jo loppu. Joo. Ja nämähän on niin kuin autoilijalle ihan perseestä nämä tilanteet sitten. Ja näitähän oli niin kuin Teslalla, kun se toisen Model 3 LFP-akulle, niin niillähän oli nimenomaan, tämä oli aluksi ongelma siellä, että siellä oli vähän niin kuin, siellä oli tämmöistä driftiä siinä sokin määrityksessä. Mutta ne korjasi sen softapäivityksellä sitten. Mutta siis, että on hyvä kaikkia varmaan aina välillä ladata täyteen ja ajaa aika tyhjäksi. Ei tarvitse mun mielestä ainakaan tyhjäksi ajaa. Varsinkaan niin kuin LFP:llä se, miksi se tehdään, se, että se ladataan välillä täyteen, on nimenomaan, että LFP:llä on semmoinen hieno ominaisuus, että sä pystyt täysin ottamaan sitä kaiken litiumin pois sieltä katorilta. Ja silloin se päätyy tonne niin kuin sen yläkatkaisujännitteeseen. Se on helppo niin kuin antaa stabiloitua siellä yläkatkaisujännitteessä se kennon niin kuin jännite, jolloin me tiedetään, että se nollapiste, me saadaan niin kuin uusi puhdas nollapiste sille PMS:lle, mistä pystytään taas lähtemään niin kuin katsomaan sitä kulutusta seuraamaan. Ja se on se syy, miksi ne suosittelee, että pitää ladata. Mutta kyllä se on myös, niin kuin, on se haitallisempaa LFP:llekin pitää se siellä 100% kuin 80%. Joo. Mutta sitten se on taas että se on vähän tämmöistä tasapainottelua, että jos se ei niin kuin ikinä pääse kalibroitumaan kunnolla se niin kuin akusto, jos sä pidät sitä koko ajan tuossa 80, niin sitten sulla käy se joskus, että sä jäät tielle, niin se on isompi ärsyttävyys, että sä jäät tielle, kuin että sä lataisit sen välillä kerran. Et kun eihän se nyt, niin kuin, jos sä kerran viikossa lataat sen täyteen, niin ei se oikeasti mitään vahinkoa tee sille akulle. Että kun niin suositellaan, niin kyllä mäkin niin tekisin. Niin kuin, näin, mutta se on väärin sanottu, että se on myös niin kuin
haitallista lataa, se on, koska nimenomaan ne, miksi ei kannata lataa korkeaseen jännitteeseen, niin ne on nimenomaan siellä anodipuolella oikeastaan ne syyt, mitkä siellä niin kuin kuluu ja vanhenee, kun ollaan siellä korkeassa jännitteessä. Joo. Ja samanlainen anodi siellä LFP-tapauksessa on kuin NMC. Joo. Mutta NMC:llä on sitten se, että myös se katodi kärsii siitä, että se vedetään korkeaseen jännitteeseen, niin silloin se vaikutus on isompi NMC-kemioilla, että jos se ladataan niin kuin 100% koko ajan. Onko tämä kalvo nyt semmoinen, joka selittää, minkä takia eri autoissa on erilaiset latauskäyrät? Ainakin yrittää vähän. Okei, tämä on mielenkiintoinen. Tavallaan se oikeastaan ne edelliset on se, miten sen oikeasti niin kuin selittää, koska se kaikki loppupeleissä on kiinni siitä, että miten se kenno on suunniteltu, kuinka nopeasti se anodi pystyy hyväksymään sen, ottamaan sinne yläparkkipaikalle vastaan. Se on tavallaan niin kuin se rajoittava tekijä näissä pikalatauksissa aina. Joo. Ja niin kuin tässä sanoin, ja sen takia se niin kuin yleensä meneekin sillä lailla, että aluksi pystytään kaikilla autoilla menemään niin kuin isommilla virroilla aluksi, varsinkin sitten kun se on lämmennyt. Eli joskus aluksi se menee hitaasti, kun se ei lämpene se akku, mutta sitten kun se lämpenee kunnolla, niin sitten se alkaa ottaa sitä piikkivirtaa. Ja sitten mitä lähemmäs tullaan, että se parkkipaikka on täynnä, niin me joudutaan laskemaan sitä virtaa. Mutta se on sitten niin kuin tavallaan, jos mietitään jotain Taycan, joka pystyy ottaa koko ajan, niin mä väitän, että se on myös tämmöinen niin kuin brändiriski, minkä ne on ottanut siinä, että ne haluaa, että niillä on tämmöinen auto, joka latautuu nopeasti, niin sitten ne tavallaan on ok sen kanssa, että ne vähän enemmän ottaa kulumista siinä, että ne menee pitemmälle sillä niin kuin korkeammalla virralla. Joo. Eli, mutta sitten jos halutaan, tai sitten voi olla myös semmoisia, jotka haluaa niin kuin varmasti pitää huolella, että se akkupaketti ei mene miksikään, niin vaikka ne ottaa tämmöisen niin kuin konservatiivisemman. Niin kuin Toyota esimerkiksi. Niin, esimerkiksi niin kuin Toyota. No, ne on luvannut sitä 1 000 000 kilometriä, niin kyllä mäkin ottaisin siinä kohtaa konservatiivisen niin kuin lähestymisen. Joo. No miten nyt esimerkiksi Volkswagenilla on samankokoisia akkuja ID.4 ja sitten nyt esimerkiksi ID.bussissa, ja ne latauskäyrät on ihan erilaiset ja lataustehot. Mistä se johtuu? Niissä on, mitä mä oon sattumoisin jutellut tästä, niin niissä on erilaisia kemioita ja kennoja käytössä. Eri, niin kuin, eri valmistajilta ja eri niin kuin, myös sitten, että se on mennyt tavallaan evoluutio niissä kennon niin kuin versioissa eteenpäin. Mutta kyllä ne kaikki niin kuin pohjimmiltaan niin kuin varmasti selittyy sillä, että miten se kenno on suunniteltu, paljonko se pystyy ottamaan milläkin alueella virtaa vastaan. No Mersu on taas sitten tunnettu siitä, että sillä on hyvin tasainen kanssa se latauskäyrä. Mutta onko siinä kanssa otettu sit brändiriskiä? Mä veikkaan, että siinä on sama juttu, että halutaan, niin kuin, että se lataa nopeasti mahdollisimman pitkään. Joo. Ja siitä mä oon ihan samaa mieltä, että kyllä niin kuin tavallaan varsinkin johonkin 60%, niin kyllä silloin uskaltaa niin kuin aika kovaa vetää. Joo. Et sitten mitä niin kuin lähemmäs tullaan sitä 100%, niin sitä niin kuin vaikeammaksi se tulee. Mutta siinäkin nimenomaan autonvalmistajat pystyy pikkusen kikkailemaan sitä juttua. Taas tämä parkkipaikkavertaus toimii. On se, että jos me halutaankin sillä lailla, että me voidaan optimoida sitä grafiittia sillä, että se on niin kuin, sitä saa ladattua nopeampaa. Me voidaan tehdä leveämmät tiet sinne parkkipaikalle, plus sitten me ihan vaan niin kuin tehdään sitä parkkipaikasta isompi, jolloin puhutaan tämmöisestä niin kuin, suhteesta, että paljonko meillä on suhteessa enemmän anodia siellä kuin katodia. Jolloin jos me vähän ylimitoitetaan se anodin määrä, totta kai me otetaan sitten energiatiheysrangaistus, meidän akut ei ole ihan yhtä energiatiheyttä, mutta silloin me saadaan niin kuin isompi parkkipaikka, me saadaan niin kuin nopeammin täytettyä ne kaikki autot, mitä meiltä on niin kuin meidän parkkipaikalta, alaparkkipaikalta on tulossa sinne. Joo. Ja sitten samalla mitä se kuvaa se leveämpi kaista, niin sinne voidaan laittaa myös enemmän tämmöistä johtavuushiiltä, että se johtaa paremmin niin kuin, elektroneja, plus myös sitten pystyy käyttämään erilaisia lisäaineita myös. Joo. Sitten on tietysti ihan mielenkiintoista, että kun akku alkaa ikääntyä, niin mitä sille sitten tapahtuu, kun se pienenee se kapasiteetti siinä akussa? Siinähän on se SOH on se mittari, mitä kaikki tietää, ja sekinhän on niinku tämmöinen nimenomaan puhtaasti kapasiteetista alun perin määritelty, että mikä se on nyt se kapasiteetti jaettuna, mikä se oli aluksi. Ja sieltä saadaan se prosenttiluku, kerrotaan 100%. Ja siinä käy tämä sama vesilasianalogia, mikä siinä on tavallaan hyvä ymmärtää siinä, että se jännitealue,
niin se menee yhä samaa 3 ja 4,2 voltin väliä vaikka nyt NMC:n tapauksessa. Ja tämä nyt on silloin, kun meillä on 100% sohhi, mutta sitten kun se kenno vanhenee, niin se periaatteessa meidän kennon jännitealue, mitä se menee, niin se pysyy koko ajan samana. Ainoastaan sitä lasista tulee kaposampi. Okei. Eli nimenomaan se, että jos jännitettä kuvaa toi vedenpinta ja kapasiteetti ja se leveys, niin sitten se kapasiteetti on se, mikä pienenee, eikä se vaikuta siihen jännitteeseen juurikaan. Eli 0,5 litran olutlasi muuttuu 0,3. Just näin. Okei. Et sulla on niinku, saat yhä täyden tuopin, mutta se vaan menee nopeampaa. niin. Mitäs tässä nyt sitten nähdään? No, tässä pohditaan tätä, että mitä vaikutusta sillä on, että kuinka nopeasti me puretaan se akku. Joo. Ja myös ladataan sitten, mutta tässä nyt käsitellään purkua. Ja tässä nyt on tämmöinen 0,2C, 5C, 0,5, 1 ja 2C. Ja se C nyt kuvaa vaan sitä, että 1C on, että se tehdään tunnissa, 0,5C on, että tehdään 2 ja 0,2 tehdään 5 tunnissa ja 2C, että se tehdään puolessa tunnissa se lataaminen tai purkaminen. Ja tässä on nimenomaan se, niin kuin, miten näkee, miten iso vaikutus sillä on siihen jännitekäyrään, jos me puretaan se. Eihän tämmöistä tilannetta, varsinkaan niin kuin sähköautossahan ei tule, että sä painaisit sen 2C-virralla koko ajan puoli tuntia tyhjäksi. Niin. Tai en tiedä, mistä saisit Bladeillä kiskasta. Ei ainakaan Suomessa. Ei, mutta olisihan se hienoa. Mutta nimenomaan tässä on niin kuin se iso ero, ja tässä niin kuin tulo myös näkee sen, että miten se hyötysuhde laskee siellä. Joo. Koska jos sä mietit koko ajan, että sähköenergia, mitä sä saat sieltä ulos, niin se on jännite kertaa se virta, mikä siellä hetkellä tulee. Tai se energia, mikä saa ulos, niin se on jännite kertaa se kapasiteetti. No, kapasiteetti meillähän pysyy tässä, niin kuin, pieni lasku siellä tulee, ei mennä siihen, miksi se johtuu, mutta tämä isoin tiputushan tässä on se, että jos me mennään pienellä virralla, niin me saadaan sieltä koko ajan isompaa jännitettä ulos, kuin sitten jos me niin otetaan isoa virtaa sieltä akusta ulos. Mihinkä toi väli häviää? Lämmöksi, kyllä. Eli, ja sama juttu tapahtuu myös niin kuin sitten lataamisessa, mutta toiseen suuntaan. Eli tällä saadaan simuloitua polttomoottoriauton lämpöhäviötä. Joo, kyllä. Nyt jos ajetaan vaan 80 rajoitusten mukaan, niin se ei pelkästään se lisääntynyt rangettuus siitä, että kulutetaan vähemmän niin kuin ilmanvastusten kautta, vaan myös siitä, että se akun lämpötila pysyy pienempänä ja siellä ei tule niitä häviöitä. Kyllä. Okei. Eli kannattaa ajaa hitaasti. Joo, kyllä. Jos haluaa päästä pitkälle. Ja tämä 0,2 sehän on aika lailla niin kuin suurin piirtein semmoista 80 niin kuin sähköautolle. No, se on 0,2, 0,3 varmaan mitä ne keskimäärin on niin kuin ne purkunopeudet siinä kohtaa. Okei. Et sillä on tosiaan niin kuin iso lämpöhäviö tulee. Ja tämä kuva mun mielestä hyvin kuvainnollistaa sitä. Tässä on nyt tosi pienet kapasiteetit, älkää niistä välittäkö. Mutta mikä tässä on niin kuin erona on se, että toi sykli 3, mikä tuolla se musta viiva, niin se on koko ajan purettu suhteellisen pienellä virralla, 0,2 justiin, koko aika. Mutta sitten tuossa punaisella, ja siinä on sininen itse asiassa alla päällekkäin, niin siellä onkin toi alku menty 2C-virralla, eli niin kuin 10 kertaa suuremmalla nopeudella purettu sitä. Niin tuossa näkyy hyvin se tavallaan energiamäärä, mikä me ollaan hävitty lämmöksi, mutta sitten tuossa me ollaan pysäytetty se tahallaan tuohon niinku puoleen väliin, annettu sen kennon stabiloida taas normaaliin jännitteeseensä ja sitten purettu loppuun asti. Niin tästä näkee se, että se kyllä kumminkin kapasiteetti, joka kuvasi sitä montako litiumia se liikkuu, niin kyllä me ollaan kaikki litiumit liikutettu ihan niin kuin oikeille paikoille tavallaan tuossa matkalla, mutta se on vaan niin kuin tuo potentiaalihäviö erilaisten niin kuin polarisaatioiden takia, miksi se niin kuin muuttuu lämmöksi osa. Joo. Ja nyt pidetään kyllä välitunti, koska on niin tiukkaa asia, että mun on ainakin pakko pitää välitunti. Juho varmaan jaksaisi vaikka loputtomiin, mutta nyt pidetään välitunti ja palataan sitten seuraavalla videolla. Jatketaan sitten se loppuun, tää oppitunti. Mut käy tilaamassa kanava, jos et ole vielä tilannut, ja käy tykkäämässä videosta ja käy kommentoimassa, mitä tykkäsit tästä tukevasta tietopaketista, ja me palataan sitten seuraavalla videolla. Bye bye!